Welcome to America. Here we're going to give our afternoon prayer. Thank you, Holly. In between, I want to get that. On rajun näköisiä nuo pyörät, kun niissä on nuo ketjut tuolla poikittain tuolla takarenkaassa. Se kun lävähtää selkään, niin voi vähän kihelmöidä pikkasen aikaa. Here. Really good hot rod motors. I would like to have one of these old air-cooled V8s for the hot rod. I wouldn't mind a Curtis. That'd be cool. This is not the original airplane. This is a 1955 reproduction, but what they do have with this airplane are many original parts. Okay. The original is in the Smithsonian, yeah. If I remember correctly. Well, but this was handcrafted the same way with many original parts. Yeah. A lot of brass and copper. Nice. Ja totta kai kun ensimmäinen härveli saatiin ilmaan, niin sieltähän piti ruveta ampumaan sitten muita. Täällä on taulu, missä on kerrottu tarina ensimmäisestä laukauksesta 1910. Tällä aseella on täräytetty sieltä. Vuodelta Wrightin veljesten tuulitunneli puusta tehty. Pikkasen on komia kötöistys. Siinä on ollut vähän duunia tähän tommonen. Hieno systeemi. Upeita moottoreita, erikoisia teknisiä ratkaisuja. Tuplamagneetot oli muotia jo siihen aikaan. Peltisarja. Siinä on komea kattokoriste. Triplane. Tuollaista pitäisi lentää. Alassui. ...1918 150 heppanen V8 ja myöhemmin 200 heppanen. Rickenbackerin kone. Nyt
1917 miehittämätön alus. Mitä liian täällä tehtykään sitä? Supercharger. Lentokoneen moottori kyljessä. Packard Liberty 12A. 1923. Siitä pelottaisi hypätä tämmöisessä vauhdissa. Pikkasen hallilla kokoaan saatu nää avaruusraketin työntömoottorit tänne. Oi saamari, ne on laittanut jonkun onnettoman roikkumaan tuolta katosta. Tuosta näkyy äsken jotain niin hienon näköistä, että täytyy hetkeksi pysäyttää auto tuonne parkkiin ja vähän käpytellä. Tää on tällaista liuskekiveä ja tie menee täällä osittain kallio alla. Ihan tuommoista huokosta. Vanhaan merenpohjaan mitä lie. Siinähän sitä olisi pontikakeittoa raikasta vettä. Mahtavaa. Wow. Kylmä. Ikkuna kun auki, niin täällä on selkeästi viileä täällä kellarissa. Tuossa oli äsken hienon näköisiä puroja tuli tuolta kallion sisästä. Semmoisista pienistä luolista. Valoa näkyy tunnelin päässä. Hyvä juttu. Käyväs kurkki Devil's Canyonia. Täällä on komea rusko. Hienot punaiset värit. Hello. Niin hyvin kyllä paistaa vasta aurinko, ettei meinaa nähdä noita kalliota. Siinä on kuitenkin, mitähän tuon toi 150 metriä syvä monttu tuossa. Hienon näköinen paikka. No niin, koska ei ole kiire mihinkään, niin pysähympä tämmöiseen paikkaan, missä on Sasquatch-kuvia ja junavaunuja ja. Slade Welcome Center. Täällä on mahdollisuus lähteä ziplineja kokeilemaan. Sitten on hieno maisemareitti, 33 mailia. Scenic Road. Täytyy vähän miettiä kumpaa sitä
Kumpaa sitä lähtis? Menisikö roikkumaan köydestä vai ajelisiko autolla katsomaan luonnonihmeellisyyksiä? Täällä on semmosia kivikaaria, luolia. On aina ollut mielenkiintoisia pennusta saakka. Kun ei ole mihinkään kiire, niin voi ajella ja katella kaikessa rauhassa. Hello! No niin, tässähän tää olisi hieno. Hienon näköinen pikappi. 86 alustalla. Yeah, fired up. Yep. Pitkälle kaikki on uutta. Miikko vierähti Lisa ja Maikin luona. Asennettiin tämmönen helvetin hieno 42 taalon musiikkikeskus tähän autoon. Ja nyt on seuraava osoite tuossa navissa ja matkaa pari tuntia. Mennään katsomaan vähän ajoneuvoja. Aha, tullitiet pitäis muistaa välttää. No, tästä se seikkailu lähtee. Viikko meni nopeasti tuossa huilatesta matkan rasituksista. Palataanpas asiaan. Those look nice. Yeah, they fit right to the style of the car. And I put a little bit of a lift on it, you know, to straighten, because it did squat. Yeah. And I tried to get it level. Yeah. Looks nice. Brand new seats. Vacuum washer pump on it. Mm-hmm. Yeah. Well, I got an electric one I'm putting in it too. Yeah. Right. Täällä ne moonshiner sit jossain piileskelee tuolla vuoristossa. Tulee Pontikinkaan. Ja sunnuntaina kirkko. Tosi kirkasta toi vesi tuolla alhaalla menevässä joessa. Mukavan näköistä. Keskustan läpi ja siinä oli hauska kyltti, siinä luki beer is cheaper than therapy, so kalja on halvempaa kuin terapia. In a quarter mile, turn left on the third street. Tosi pieniä nää kylät ja nää hauskoja. Täällä on viihtyisen näköistä. Ollaan kai tulla vanhaksi. Tuli valittua tää näköalatie. Zipline liuku, vaijeri hässäkän sijaan. Vaan nyt tällä pitää 33 mailia. Näkymiä pitää välillä ottaa pieniä pilkahuksia sitten tähän videollekin. Tuota, täällä ne isojalat kulma asuu. Great food, live music, local beer. Why not?